Se on Vespa tässä, morjes. Mä ajattelen, että nyt käydään vähän ennustuksia vuodelle 2024. Mä en tiedä, onko toi nyt oikea otsikko, mutta se nyt on toi, mikä se on. Tää ei ole silleen, että 100% asiat tulee tapahtuu just näin. Vaan puhutaan enemmänkin mahdollisuuksista tai mahdollisista aikalinjoista ja tälleen. Ja omista fiiliksistä lähinnä. Et miltä tuntuu, että miten asiat saattaa edetä. Ja sitten sen lisäksi mä katson vähän Elisabeth Aprililla oli hyvä video hänen fiilistelyä asiasta, niin mä sitten käyn ne läpi myös. Hän oli myös sitten Galaksiselta federaatiolta saatu informaatio mahdollisista aikalinjoista. Niin mä käyn vähän molempia tässä läpi, niin kuin jonkinlainen, katsotaan millainen sekametelisoppa tässä sitten tulee. Niin ei ole muuten nuuskakiekko tai mikään tää tämmönen tähän kameraan tuleva systeemi tuohon päälle, mutta joo, välin pyörittelen tämmöisiä ADHD-piirteitä. Niin. Mä veikkaan, että teemana vuonna 2024 tulee entistä enemmän paljastuksia, enemmän tietoa siitä, mitä meitä on niin kuin kusetettu ja mitä järjestelmä on huono. Ja asiat tulee menemään huonompaan suuntaan ennen kuin ne menee parempaan suuntaan, niin luultavasti tämä vuosi on vielä semmoista vuoristorataa. Että koetaan, niin siis joku, mutta se ei varmaan katsottu, no niin, joo. Niin että semmoista vuoristorataa tulee olemaan tässä luultavasti, että levottomuuksia, erilaisia poliittisia järjestelmällisiä, ihmisten keskuudessa todella paljon levottomuuksia, eli luultavasti mielenosoituksia niin maailmalla kuin Suomessakin. Että on tämmöinen selvästi laajan maailmanlaajuinen ilmiö, että asiat on nyt mennyt todella huonoon suuntaan. Että meillä on tämä niinku uutta lamaa pukkaa, ihmisillä on vähemmän rahaa, sähköjutut, tämmöiset kaikki, sähköhinta on noussut. Ja tällaista näin, niin mahdollisesti saattaa tulla jonkinlaisia katkoksia niinku, näihin tuotantoketjuihin. Elikkä mahdollisesti saattaa niin kuin joissain maissa, mä en tiedä nyt koskeeko tämä Suomea, mutta saattaa alkaa uusia konflikteja. Eli nyt kun on tämä Israel ja Palestina ja sitten on toi Venäjä, Ukraina, saattaa alkaa uusia konflikteja, ehkä jopa Suomi-Venäjä, tuskin vielä tänä vuonna. Mutta kuitenkin laivaliikennettä ja muutta saatetaan laittaa sitten kiinni ja estää ja tälleen. Ja se vaikuttaa sitten tietyllä tavalla. Esimerkiksi jos Suomeen nyt tulisi tämmöinen tilanne, ja se on mahdollista, mutta mä en usko, että vielä tänä vuonna tulisi Suomeen tämä että laivaliikennettä estettäisiin esimerkiksi sillä. Mutta se on mahdollista, että ehkä loppuvuodesta, en mä tiedä, en usko, että tänä vuonna, mutta joihinkin maihin voi tulla semmoisia juttuja nyt. Venäjä kohtaahan on ollut näitä pakotteita, mutta se on aika hyvin pärjännyt, se on aika iso maa, niin siellä hoituu asiat aika hyvin, ne pystyy itse tuottamaan. Mutta sitten mitä Israel-Palestiina-keississä, mä en hirveästi ole tutkinut, enkä tiedä siitä paljon. Ja sitten mitä muualla maapallolla, niin saattaa tulla jonkinlaisia konflikteja, mitkä sitten... No kuitenkin nämä kuljetukset ja muut, niin ne tulee jollain tavalla muuttumaan ja sitten... Maiden pitää ruveta miettimään sitä, että miten olla mahdollisimman itsevarasia. Ja tällainen. Ja levottomuudet tulee kasvaa. Semmoinen fiilis, että nyt tänä vuonna ei mitään uutta blendemia ainakaan Suomessa tuu. Ei tule enää semmoista maailmanlaajuista juttua, se ei oikein nyt... Se on laitettu sivuun, varjoelitti on laittanut sivuun sen, että ne ei nytten aloita mitään uutta. Ja niillä on kädet aika tyhjänä tällä hetkellä, ja niille ei ole resursseja yksinkertaisesti. Ne vois koittaa aloittaa taas jotain, niillä on paljon rahaa tälleen, mutta niille ei ole resursseja niin kuin taistella vastaan sitä puolta ihmistä, jotka on tietoisia. Niille ei ole resursseja. Ne voi laittaa Facebookin algoritmeja, ne voi laittaa Instagramin algoritmeja, ne voi laittaa mihin tahansa YouTubeen algoritmeja, ja sensuroida ja kieltää puhumasta näitä, mutta se ei auta. Ihmiset siirtyy semmoisille alustoille sitten, missä on sitä tietoa saatavilla. Puskaradio toimii ja niin edespäin. Et ei se homma, se ei enää
se ei enää toimi. Me nähtiin jo, että nyt tuossa viime vuonna rokotteiden ottaminen väheni. Jossain luki, että 2% oli ottanut syksyyn mennessä, mutta sitten koko vuoden juttu niin oliko se 15%. Eli se on nyt paljon pienempää, mitä se on ollut sitten aikaisempana vuonna taas. Eli siinä nähdään, että kyllä ihmisten tietotaso on noussut tietyllä tavalla sitten, no nyt kun ei ole niin paljon mainostettu sitä ja ne ihmiset tuppaa menee muiden mukana, niin sitten ne on sitten taas, että nyt ei tarvitse pelätä, kun ei sanota, että pitäisi pelätä. Mutta sitten samaan aikaan iltalehdiltä sanovat, että niiden kannet on täynnä varoittaa tätä sairautta ja tässä on sairauden merkit, niin edespäin normalisoidaan tuommoista. Sairauksia normalisoidaan ja niillä pelotellaan. Eli se tulee luultavasti lisääntymään, että media jatkaa edelleenkin, tämä vanhan vallan media, iltalehdet ja muut tämmöiset, mitä voidaan sanoa valtamediaksi. Mä en tykkää sanoa nyt valtamediaksi, mä sanon nyt vanha vallan mediaksi. Niin nämä fossiilimediat, niin nämä tulee jatkaa sitä pelottelua. Et se on niin kuin ainut tämän varjohallituksen viimeinen semmoinen oljenkorsi, mitä ne käyttää, on se, että ne jatkaa sitä pelottelua. Mutta olkaa huoleti, nimittäin se, mitä tämä vanhan vallan media teille kertoo, niin se ei kuvasta todellista oikeaa maailmaa, vaan se on niin kuin päinvastoin. Eli sieltä annettu painostus, että tämä nyt Venäjä on nyt Venäjä suunnittelee Suomen hyökkäystä tai jotain tämmöistä. Niin se on propagandaa, se on vaan niin kuin pelottelua. Saattaa tulla jonkinlaisia juttuja Venäjän kanssa, mutta niin kuin sitä voidaan hoitaa rauhan kautta. Ja meidän pitäisi keskittyä katsomaan asiaa rauhan kautta. Eli sota ei voi hoitaa sodalla, vaan rauhan kautta. Rauhan kuuluu molemmat osapuolet. Ei silleen, että on puoli, on tämä puoli, on tämä puoli, vaan ollaan yhdessä. Ja katsotaan niin kuin kokonaisuutena sitä. Ja meillä on mahdollisuus Suomessa luoda rauhaa idän ja lännen välille. Ja luoda rauhaa myös näissä vastakkainasetteluissa, että oletko ottanut rokotteen vai et ole. Me voidaan siinäkin luoda rauhaa keskenämme ja ymmärtää toisiamme, että me ollaan silti ihmisiä. Jotkut ihmiset tekee virheitä ja niissä pitää pystyä antaa myös anteeksi heille. Ja heidän ei tarvitse kokea häpeätä siitä, että he otti rokotteen. Voi antaa itselleen anteeksi siitä, että on tehnyt ehkä virheen, joillain se saattaa kestää vielä monta vuotta hyväksyä se. Että joo, kyllähän tuossa ihmiset on kertonut, mutta mä annan pannit niille ja muuta, ja sitten unohdetaan ja mennään taas tässä. Ei ole mitään, niin kuin, ei. Pois vaan, läpensään se. Vähän sama kuin mulla oli OneCoinin kanssa, että silloin kun mä olin siihen sijoittanut ja sitten alkoi tulla informaatio, että niin kuin kaikilla maailman viitteet siihen, että se on huijaus. Ja ihmiset kommentoi mulle, että mä kikkasin ne ulos mun kanavalta tai poistelin niitä kommentteja ja en hyväksynyt sitä tietoa. Niin kuin, joo, kaiken maailman viitteet, että tää oli näin. Ja, että joo, niin on se, kyllä viittaa, on se vähän skämminen fiilis, mutta voihan se olla niin kuin legittikin, että ehkä se vaan osti, siis joo, se on Forbesin kannes, mutta se osti sen kannen, joo, mutta ei se niin kuin, voihan kanne ostaa. Enkä mä tässä puolustele millä tavalla OneCoinia vieläkään. Vaan tää on se realiteetti, että kannen voi ostaa. Se on ihan totuus. Ja sit se, niin kuin, ei se tarkoita, ei kannen osto itsessään tarkoita, että se olisi niin kuin skämmi. Mutta totta kai sitä käytettiin siihen skämmiin. Eli se oli osa sitä huijausta, että siinä luotiin sitä enemmän sitä populisaatioa ja tietoisuutta sillä. Enemmän ihmisiä kerättiin sillä siihen, että okei, nyt ruja on kannen, sit hieno homma ja tällaista näin. Eli sitä käytettiin siihen huijaukseen. Ja se oli huono juttu totta kai. Se oli niin kuin tälleen, mutta se oli niin kuin silloin, se oli vaikea hyväksyä. Se niin kuin näki sen positiivisen kautta, tai niin kuin, että joo, että se on vaan kansi. Että totta kai, niin kuin, että eihän se tarkoita, että se on huijasta, eikö se? Ja tälleen, kun ei se tarkoitakaan, mutta se tavallaan silloin puolusteli sitä OneCoinia. Vaikka toi nyt on aika selkeä, no ei se itsessään ole toi juttu, mutta siinä oli paljon muita merkkejä. Se, että ei ollut sitä louhintaa, ei ollut oikeat louhintaa. Sitten väitettiin, että se on jo oli erilaisia sitten auditointeja, papereita, mitä siellä OneCoinin sivustolla oli, että niin kuin on tehty auditoinnit. Mutta ne oli niin kuin huijausta. Että kaikenlaisia merkkejä oli. Niin kuin, mutta sitten taas, kun oli tavallaan pysty niin kuin tuudittaa itseä uneen, kun oli vastakkaistietoa. Sama tässä niin kuin piikkien kanssa on, että ihmiset niin kuin, että joo, että kyllähän ne on hyvin nohyneksi sanoa, että ne on hyvää, ja sitten nämä sanoo, että ne ei ole, että niin kuin tämmöinen tutkimus on ylikollisuus nousu, mutta kun korrelaatio ei tarkoita kausaliteettia. Että sitä informaatio niin kuin on, mutta voi tuudittautua se, että korrelaatio ei tarkoita kausaliteettia juttu esimerkiksi.
Et niin kuin ei, niin kuin ei, kun ei ole semmoista tutkimusta vielä ollut. Et se vaatii sen, niin kuin, että eikä se tutkimus, vaikka se ohinäkynyt tekisi, en mä tiedä auttaisiko sekään mitään, koska no, se on siinä mukana. Et se pitää, ihmisten pitää sieltä sisältä ruveta herää ja herättele toisiaan. Ei se auta, että me ulkopuolelta herätellään. Mutta joo, mitä mä olin sanonut, niin tästä, näistä tulee enemmän informaatiota ja ruvetaan tutkimaan, että mistä se ylikuolleisuus johtuu Suomessa ja maailmalla ja niin edespäin. Ja sitä on EU-tasolla käytetty. Tämä, niin kuin, tämä lumipallo jatkaa niin kuin pyörivistään myös. Mutta se vie vielä aikaa ennen kuin ihmiset hyväksyy sen. Että niin kuin se vie ehkä vuoden pari ennen kuin vielä niin kuin ennen kuin ihmiset hyväksyy, vaikka nyt tulisi selvät sävelet siihen. Ja vanhan vallan media ei tule käsittelemään näitä. Ehkä joku pieni artikkeli tulee taas sinne. Mutta se on niin kuin, että sinne tulee se yksi artikkeli, sitten se unohdetaan. Niin se ei oikea tapa mun mielestä käsitellä sitä, koska jos meitä on niin kuin päivittäin peloteltu niillä niin kuin tartuntamäärillä ja muilla silloin aikoinaan, niin kyllä tässä nyt pitäisi sitten vähän niin kuin sitä informaatiota sitten vastakkaistakin tulla yhtä isolla niin kuin tempolla sitten. Ja sitähän on nämä niin kuin totuusporukat on tehnyt, että ne on jakanut sitä informaatiota sitten paljon ja ollaan mekin tehty virheitä sitten taas ja on niin kuin, ei kaikki informaatio pitänyt paikkaansa, mutta sitten on aina korjattu ja ollaan pysytty siellä totuudessa kuitenkin ja ylikuolleisuus on selkeä asia nyt, mikä pitäisi nyt miettiä, että mistä se johtuu. Ja niin edespäin. Ja sitten tänä vuonna on mahdollista, että tulee jonkinlainen se false alien invasio juttu. Että tässä menee niin kuin kaksi juttua nyt samaan aikaan. Että menee se Disclosure-projekti edistyy. Asioiden varuselämän julkistaminen, semmoinen isompi julkistaminen ja se kontaktijuttu, isompi kontakti, se edistyy. Se projekti edistyy tässä. Mutta samaan aikaan se toinen puoli, mikä haluaa pitää sen, ne tietää, että se edistyy, niin ne haluaa pitää sitä narratiivia nyt hallussa, että ne haluaa käyttää sitä omaa juttuun, eli pelotteluunsa. Ne haluaa käyttää sitä pelotteluun, pelon levittämiseen. Ne haluaa ottaa sitten narratiivista kiinni, että jo ehkä on tämmöistä, mutta ne on sitten negatiivista, ja niitä on sitten niinku negatiivista, ne haluaa hallita, ja niitä on, että se on niinku turvasalaisuus ja niin edespäin. Eli siinä on niinku kahta eri juttua, ja sitten sitä saatetaan käyttää siihen, että tulisi tänä vuonna jonkinlainen false flag operaatio siihen, että false flag operaatio siihen, että en tiedä, algoritmi ottaako kiinni tästä videosta jollain tavalla, mutta joka tapauksessa siihen, että olisi tämmöinen feikki invaasio sitten alieneille, niin niin sanotusti, mä toivottavasti noin algoritmit ei ota tuota kiinni, mutta joo. Näin. Eli siis YouTubessahan on, tää ei ole mikä salaitettu teoria, vaan tämähän tuli tässä muutama vuosi sitten helposti julki, että jos puhuu tietysti, että nämä kaikki niin kuin menee johonkin skriptiin, niin kuin, no tästähän voi kääntää nyt jo sen niin kuin enkuksi, se automaattikäännöksen. Eli se jo katsoo jo kaikki sanat. Ja silloin, jos puhuu vaikka koosta aikoinaan, niin saman tien tuli sinne videoalle, että tässä on, niin kuin, vaikka ei otsikosta missään edes lukenut sitä, mutta jos puhuu siitä, niin tuli siihen, että tässä on nyt THL-resurssit. Eli ne ties kyllä, mistä puhutaan, ne tietää, niin kuin se, ne kaivaa niitä sanoja, siltä tavalla algoritmit menee. Eli tämäkin on lähivuosina niin kuin tullut ihan täysin ihmisille nyt tietoon, ja tämä on ihan selkeä homma, jos et vielä tiedä, niin nyt tiedät. Mutta siis tämä oli ihan yksi salatiedotto aikaisemmin vuosi, että niin kuin meitä kuunneltaisiin tai niin kuin hallitus vahtisi tai muuta, mutta nyt se on, niin kuin, se on tämä YouTube, Instagram, Facebook, kaikki mitkä on, se on niin kuin se hallintasysteemi on jo päällä, se informaation kulku hallitaan, sitä tarkkaillaan, ihmiset pääsee eri listoille, kuinka paljon näkyy ja niin edespäin. Sen takia on tärkeää, että jaatte tätä videoa, koska se auttaa näkyvyyteen. Ja aurinko on aktivoitunut tässä nyt. Vähän puhuin aikaisemmalla videolla, olen tehnyt sitä videon siitä auringon aktiivisuudesta ja muuta, että se tulee aktivoitumaan ja muuta. Ja nyt on tullut X5-luokan purkaus tässä. Ihan vuoden alusta tuli. Vai oliko se nyt vuoden lopussa? Kumpaan päivä se nyt sijoittu? Ensimmäisellä päivällä vai viime vuoden viimeisellä päivällä? Mutta kuitenkin tässä tuli X5-luokan purkaus, mikä on todella suuri. Ei ole vissiin 8 vuoteen tullut sen kokosta. Eli puhutaan kuitenkin aika harvinaisesta ilmiöstä. Se ei ollut nyt oikein kohdistautunut maata kohti, että sieltä ehkä jotain rippeitä vähän tulee, mutta se ei ollut niin kuin maata kohdistautunut. Eli sitä vielä odotetaan, että tulisi sellaista isompaa teventtiä niin sanotusti. Mutta nämä koleroi kuitenkin se auringonaktiivisuus. Ja sitten, että tulee tämmöisiä ekstriimejä ilmatilaa niin kuin juttuja, että tulee jossain päin kylmää, todella kylmä, missä ei normisti ollut. Erilaisia niin kuin
no nyt Japanissa on tullut jonkinlaista tsunami-juttua ja tällaista, eli näitä tulee olemaan enemmän. Ja se ei johdu siitä mistään ilmaston lämpenemisestä tai ilmastonmuutoksesta, vaan se johtuu siitä, että se pole on siellä niin kuin se magneettinen pohjoisnapa on siirtynyt ja siirtyy. Ja tämä ei ole mitään salettiteoria, vaan se on ihan niin kuin faktatietoa, että se on siirtynyt aina vuosista eteenpäin. Ja se aiheuttaa siihen, että se nyt, sehän on silloin se 26 000 vuoden sykli, niin siinä on aina kun se 13 vuoden, se galaksi kerää itse sen 26 000 vuotta. Ja siinä aina puolestavälissä tulee sitten se, että galaksin keskus aktivoi meidän auringon, mikä aktivoi sitten maapallon sitä vaan se, että se poisnapa ja nämä niin kuin vaihtaa paikkaansa. Eli 180 astetta. Se tulee 13 000 vuoden välein. Mutta nyt meidän, täällä on suojaukset päällä, että se, nyt se ei tule tapahtumaan. Se ei tule tapahtumaan niin isosti. Nythän se on siirtynyt vuosittain tälle, että se on, niin kuin, siellä on isoja muutoksia, mutta se ei käynyt tälle ympäri, vaan se on noin 15 astetta se juttu. Noin 15 astetta, ehkä 13 astetta, 15 astetta se pole change. Se ei tule ole sillä, että se kääntyisi ympäri. Mutta se 15 astestakin on aika iso, että se on niin kuin nyt jo siirtynyt muutamia asteita niin edespäin, mutta se nähdään nyt, kun oli tämä uutinen, että Suomeen tulee nyt todella kylmää ja ilmatieteen laitos ei tiedä miksi. Ja sitten porukka, että no miksiköhän, no sen takia tulee, tai niin kuin, tai se oli vähän silleen, että niin kuin ne ei tiedä, miksi talvella on kylmää tyylisesti, mutta se, että ne ihmetteli, että miksi on sen takia, että ne ei tiennyt, että mistä se niin kuin kylmä ilma tulee, miksi, niin kuin, miten voi tulla. Et nyt on ennustettu tuossa 30 asteen pakkasta, 50 asteen pakkasta tässä niin kuin viikon sisällä. Niin täällä on nyt on miinus 18, ja tämmöiset miinus 18 asteen pakkasta, miinus 20 asteen pakkasta on ihan normaaleja täällä etelässäkin välillä tulee niitä. Se kuuluu normaali vaihteluun. Miinus 30 astetta, miinus 50 astetta ei ole. Ja se, siitä huomataan, että se ei todellakaan ilmaston lämpenemistä ainakaan, vaan päinvastoin. Mutta ne on näitä ekstremejä muutoksia, mikä tulee just siitä pole changesta johtuen. Eli nyt se, niin kuin se alue, kun silloin aikoinaan Grönlanti oli niin kuin lämmin, eiku miten se meni? Se muistaakseni siellä alla on sitä, niin kuin sitä tota, trooppista juttua, että se on aikaisemmin ollut niin kuin siellä eri kohdassa. Että onko se sitten ollut 9 astetta se muutos, miten se menee? No kuitenkin, kun se on, maapallo ei ole suoraan niin kuin näin, vaan se on vähän sellaisessa tiltissä myös. Ja sitten kun se pyörähtää, niin se on vaikea selittää, koska se ei ole, niin kuin, ei ole suoraan näin, vaan maapallo on vähän niin kuin näin. Tämä muuten nyt meni, sori, meni pisteet liittää matematiikalle. No kuitenkin, joka tapauksessa, niin kuitenkin, että on niin kuin ollut nämä kylmät alueet, on ollut joskus lämpimiä alueja päinvastoin ja niin edespäin. On niin kuin eri kohdissa ollut eri tavalla. Että se muutos ei välttämättä ole hetkittäinen, vaan se on niin kuin sellainen, sanotaan kahden vuoden sisällä mennyt tälleen. En tiedä, jotain tällaista, mutta nyt se ei tule niin iso, eikä niin nopea se. Tai siis tulee nopea ole se muutos, mutta, tai niin kuin, että muutaman vuoden sisällä se, mutta se ei tule kääntyä niin paljon ne asteet. Mutta se nähdään jo nyt, että on tämmöisiä ekstreemä muutoksia, on maanjäristyksiä, on tsunameita, venepaisumiksi on tullut lähivuosina, ja nyt Suomeenkin tulee kylmiä pakkasia, ja tällä, että se, niin kuin se magneettinen pohjoisnapa on selvästi siirtynyt. Ja sitten taas jossain tulee lämpimämpää, missä on ollut niin kuin kylmää tai jo niin kuin, eikö nyt ollut jossain aavikolla joku vuoden sisällä tai pari vuoden sisällä, niin tuli lunta ja niin edespäin. Että tämmöisiä ekstreemejä juttuja tulee ja ne tulee vaikuttaa sitten ilmastonmuutosjuttuja. Ilmasto on aina muuttunut, mutta ei ihmisten aiheuttama ilmastonmuutoksista, vaan auringon, galaksin ja maapallon itsensä niin kuin luonnollista muutosta. Mielisotuksia tämmöisiä elinlaista niin kuin levottomuutta ihmisten keskuudessa, hinnat saattaa nousta vielä niin edespäin. AI-teknologia tulee kehittymään ja robotiikka. Mä luen tässä nyt edespäin listaa. Siinä oli AI-teknologia, robotiikka, mahdollisuus tulla feikki alien invasioille. USA-vaalit saattaa olla nyt tänne. Siitä on sitten muut puhunut siitä, että siellä saattaa, niin kuin, että Trumpi salamurhattaisi. Sitä on koitettu salamurhata monta kertaa, sitten ei julkisesti ole kerrottu informaatio, mutta näin on tapahtunut. Mutta
En usko, että se tulee onnistua nytkään. Se on yksi mahdollisuus. Jos näin käy, niin se tulee nostaa vielä, sit tulee sisällissota. Eli se tulee nostaa niin paljon niitä levottomuuksia, jos Trump nyt, se on niin kuin tavallaan kansan ainut toivo nytten muutokselle tästä huonosta järjestelmästä. Mutta se ei tule olemaan pelastaja, se tulee olemaan muuttaja. Trump tulee muuttaa järjestelmää, mutta se ei tule pelastamaan sitä. Se ei tule olemaan sellainen pelastava enkeli, vaan se tulee nyt tuhoamaan sen vanhan järjestelmän ja tuomaan muutoksen. Mutta sitten huomataan, että se ei ole vielä tarpeeksi. Trump ei tule olemaan se, niin kuin se, sitä pitää lähteä ihmistä itse rakentamaan sitten jossain vaiheessa. Mä näkisin näin sen homman. Ja aika hyvin Elisabeth Eipiritki puhui tuosta. Aika hyvin kannattaa katsoa se. Mä laitan hänen videon myös tuonne. Katsokaa hänen ennustukset myös. Joo. En usko, että tänä vuonna tulee vielä julkista näyttäytymistä, mutta ihmisten henkilökohtaiset kontaktit tulee lisääntyä ja niistä tulee enemmän informaatiota ja tietoa ja tällaista. Mutta 2025, 2026, 2027 alkaa olla ne vuodet ehkä, 2028 viimeistään. Jotain tällaista, en mä tiedä, niin kuin, ei näihin voi heittää niin kuin vuosilukuja oikeastaan, vaan se on enemmän, niin kuin, asiat pitää edistyä. Niin kuin, meidän järjestelmän pitää aluksi kehittyä ja muuttua. Sitten kun se on tapahtunut, niin me voidaan mennä eteenpäin edespäin, edespäin. Ihmiskunnan tietoisuuden taso pitää nousta, ihmisten pitää olla tietoisempia, niiden välähtelytaso pitää nousta. Jos ne on pelokkaita, ne elää koko ajan pelossa ja vihassa ja tämmöisessä, niin ei me sitten voida, ei me olla valmiita silloin vielä ottaa muuta. Niin kuin, jos me ei keskenemme pystytä tulemaan toimeen, niin miten me pystyttäisiin tulla toimeen ihan niin kuin muiden lajien kanssa. Niin, tässä on se homma, eli nämä pitää mennä tietyillä tavoilla. Mutta tämä oli varmaan tässä sitten mun ennustukset vuodelle 2024. Mä en tykkää käyttää tässä ennustussanaa, mutta mun fiilistelyt sille, mitä mahdollisesti ehkä tapahtuu. Ja nämä oli aika tämmöisiä juttuja, mitä on jo niin kuin menossa nyt, että nämä on niin kuin aika niin kuin selkeitä juttuja. Okei, sitten mä haluaisin tähän loppuun vielä mun toiveita vuodelle 2024. Ja mä kerron viime videolla muuten niistä omista jutuista, mitä mulla on niin kuin unelmia ja juttuja. No, en paljastanut siinä, mitkä ne unelmat on, mutta vähän fiilistelin, niin kerron vähän sitä, mitä mahdollisesti niin kuin omista fiilisten jutusta. Tämä oli enemmän tämmöinen ennustusjuttu, siinäkin pientä kerroin, mutta mitä mä sitten toivoisin niin kuin globaalisti? Mä toivoisin sitä yhteyttä avaruusporukoihin enemmän, mutta se sitten henkilökohtaisessa elämässä tulee luultavasti kasvamaan se. Ja nyt tuli yksi tämmöinen projektiehdotus siihen liittyen, ja sitä nyt harkitsen tässä, että onko se nyt se oikea, se mihin mun sielu vetää vai eikö, vai pitääkö himmailla näissä jutussa. Koska nyt on vähän niin kuin, mulla on nyt kahta eri suuntaa, mihin mua vedetään tavallaan, mihin mun niin kuin, joko en mä jatka näitä projekteja 100%, sillä nyt ei jutulla ja lähden vielä kasvattaa niitä. Tai sitten sitä mun unelma, mikä mun nyt on, mitä mä rupean aloittelemaan, niin, ja miten ne sitten menee yhdessä. Niin tossakin on nyt yksi mahdollisuus lähteä toteuttamaan nyt isommin, ja nyt on enemmän tulee mahdollisuuksia. Mutta on tuossa 9. päivä, mulla on nyt tämän, muistaakseni, joo, täällä 9. päivä, niin on sitten vihdoinkin meidän Pauli Liikalan haastikseen, tai sitten toteutetaan Zoomin kautta, sitten tulee video sitten joskus. Ja 13. päivä on Helsingissä tapahtuma, missä on siellä avartuvassa ihmiskunnan, mikä se oli avartuva? Pitäisi muistaa, että tämmöiset tärkeät informaatiot tietää. Se on kuitenkin Uudenmaankatu 33. Mun mielestä se on joku siis avartuva tietoisuus, vai mikä se on se mestan nimi. No, kuitenkin Uudenmaankatu 33. Siellä on 13. päivä sellainen hieno tapahtuma, missä on useampia luennoitsijoita. On siellä myös itse luennoitsemassa sitten kanssa tuolla paikalle. Mahdollisesti otan sinne teetäkin mukaan, jos haluatte ostaa sitä, ja että on sitten myytävää siellä myös, että sinne kanssa ottaa käteistä mukaan, tai massoja yleensäkin. Tai siis tuolla niin mobiilipeilläkin varmaan onnistuu, mutta joo. Niin semmoinen, niin tämmöisiä juttuja ainakin joo, mutta sitten toivon myös niitä omia kontakteja, henkilökohtaisia kontakteja, siihen liittyen sitten näitä, avaan vähän enemmän niitä kontakteja, mitä mulla on, niin kuin avaruusporukoihin, niin olisi se ehkä sitten, sitä sitten lähden tekemään enemmän. Koska nyt mä oon myös valmistautunut siihen paremmin, että on niin kuin henkisesti ja fyysisesti on niin kuin paremmin pystyn sitä lähteä tekemään, on aikaa ja muuta. Kun on juomiset ja muut jäänyt sivuun ja pois, niin voin keskittyä niihin enemmän. Ja
mä toivon sitä, että ihmiskunta herää enemmän, ihmiset herää. Ja tässä pitää nyt ottaa se, että pitää, älkää keskittykö siihen valtamediaan ja vanhan vallan mediaan ja sitten näihin juttuihin, mitä somessa tulee ja näitä. Keskittykää luomaan, ei se onnistu, sillä se ei enää onnistu. Me ollaan päästy tiettyyn asteeseen tietoisuudella, mutta se tietoisuus ei ole se, mikä tulee asioista tiedottaminen ja niistä tietäminen, ja että okei, nyt mulla on nämä faktat näistä, mä tiedän näin paljon. Se ei tule enää muuttaa tätä systeemiä, vaan nyt se vaatii sen sisäisen työskentelyn ja sen tunnetilan kautta, sen empaattisuuden, sen yhdistymisen, rakkauden kautta. Eli nyt pitää lähteä hoitamaan niitä omia sisätöitä ja yhdistymään myös niihin, jotka on eri mieltä. Nyt pitää, niin kuin ne, että onko ottanut piikin vai ei, niin niiden kanssa pitää yhdistyä, että lähdetään, hei, nyt... Et mä ymmärrän kyllä teitä, että te teitte sen takia, että te halusitte suojella itseään ja muita. Me tehtiin myös meidän päätös sen takia, että me ei otettu piikkiin. Me haluttiin myös suojella itseään ja muita. Ja nyt pitää nähdä, että okei, oli ne fakta mitä tahansa, niin nyt lähdetään yhdistymään isommin ihmiskuntana ja mietitään, että me ollaan tultu siihen pisteeseen jo, että asiat ei ole hyvin. Asiat ei ole hyvin, ne menee koko ajan huonompaan suuntaan. Meillä on vähemmän rahaa käytettävissä ja muuta. Mutta sitten saman aikaan sen sisällä pitää nähdä myös, että meillä on hyvin asiat. Meillä on niinku oikeasti meissä itsessä, meillä on niinku katto pään päälle muuta. Meidän pitää ruveta arvostamaan ja kiittämään näistä, mitä meillä on. Meillä on niinku asiat hyvin. Et samaan aikaan, kun niitä vedetään niinku vähän huonompaan suuntaan, niin samaan aikaan se kiitos tulee nousemaan, kun ne ei ole enää itsensä selvyyksiä meillä. Eli siinäkin on hyvä juttu. Ja silti sen sisällä, vaikka tulisi tämmöisiä juttuja ja muuta, niin sen sisällä me pärjätään kyllä. Ja meillä voidaan itsestämme luoda sitä itsestämme sitä onnellisuutta ja hyvää juttu, vaikka onkin vähemmän rahaa esimerkiksi tai muuta. Ei tarvitse tehdä sitten mitään, niin kuin, voi tehdä, niin kuin, sit voi miettiä, että mikä on itselleen tärkeää. Jos tulisi jotain sähkökatkoksia ja muuta, tulisi pakkasta kylmää, niin me pärjätään kyllä sitten. Me keksitään jotain, me voidaan mennä jonnekin kirkkoa lämmittele, tai me voidaan olla sitten asunnossa, missä on vaikka viisastetta tai joku viisastetta lämmintä, niin mennä peittoja alle ja pistää kerrospukeutumiset ja käpertyä jonkun kaverin tai tyttöystävän viereen ja tälleen. Me pärjätään kyllä. Et älkää ottako sitä pelkoa, mitä somessa ja muualla sit levitetään. Et joo, siellä on informaatio ja muuta. Nyt pitäisi lähteä enemmän luomaan sitä tunnetta, sitä onnellisuutta, sitä yhtenäisyyttä, rauhaa, kaikkea tällaista näin. Sama kuin tämä koko ajan päällä vanhan vallan mediassa nämä sotauutisoinnit ja muut, mitä nyt porukka ei hirveästi enää nykyään seuraa, niin mikä on hyvä homma, että se vähentyy se seuraaminen. Nyt vähentäkää sitä seuraamista sinne ja ei tarvitse lähteä korjaamaan niitä faktoja, vaan keskittykää siihen, että rauhan luomiseen, diplomatiaan. Ruvetaan niinku puhua siitä, että niinku miten voitaisiin luoda sitä luottamusta ja ystävällisyyttä ja rauhaa niinku Venäjän ja Suomen välille. Että ei tänne tarvitse tulla mitään kahakoita, jos me ei haluta tänne mitään kahakoita. Ja miksei otetaan se vanha systeemi päälle, mikä oli aikaisemmin. Okei, nyt on Ukraina ja Venäjä jutut aika lailla niinku taputeltu ja niitä aika lailla taputellaan loppuun, niin otetaan vanha systeemi takaisin. Ruvetaan vaikka ruvetaan normaalisti käymään kauppaa Venäjän kanssa, mitä vieläkin edelleenkin vähän pienesti käydään, mutta otetaan niin kuin ne diplomatiasysteemit käyttöön ja pistetään systeemit niin kuin aikaisemminkin. Ja sitten ainakin se, mitä me voidaan tehdä, on, niin lopetetaan se fobia ja rasismi ja pelko venäläisiä kohtaan. Ei normaalit venäläiset ole mitään meitä vastaan. Ei siellä niin kuin kansa halua mitään sotaa suomalaisia vastaan. Siellä voi jossain, sielläkin mediassa voi olla propagandaa ja varmasti onkin, ja erilaiset pelottelu ja tämmöistä näin, mutta ei siellä normaali kansalle halua mitään sotaa. Ehkä osa siellä saattaa olla rasistisia suomalaisia kohtaan, niin kuin täällä osa suomalaisista on rasistisia venäläisiä kohtaan. Mutta se, että pitäisi löytää se yhteys sieltä, että ne on ihmisiä niin kuin mekin. Niillä on ihan samanlaiset, ne haluaa rauhaa, niitäkin tarvitsee syödä, niillä on katto pään päällä. Ne haluaa niin kuin yhteyttä. Ne haluaa niin kuin elää normaalia elämää, ne haluaa, että niillä on niin kuin asiat hyvin. Niistä moni haluaa, että meilläkin asiat hyvin. Ja siinä se yhteys on, että kun me ruvetaan tajua se, koska tämä on se, mitä meitä vastaan käytetään koko ajan sitä vastakkainasettelua, että siirretään niitä yhteyksiä ja muuta pois. Että kohta varmaan niin kuin ei saa puhua venäjääkään tai jotain. Niin, että niitä koetaan siirtää koko ajan pois, että älä vaan nyt puhu venäläisten kanssa, kun ne on venäjäpotteja, ne on pahoja ihmisiä, kaikki venäläiset ja muuta. Ja nyt jos sä oot vähän venäjän, niin kuin puhutessa jotain hyvää venäjästä, sit sä oot venäjän mieli, niin sä oot niin venäjäbottia kaikkea. Että siinä niin luodaan sellaista, että ei saisi sitä yhteyttä enää olla mukaan. Että me ollaan kuitenkin niin kuin sukulaiskansoja,
Meissä on venäläistä geeniperämää ja venäläisessä on suomalaista geeniperämää. Me ollaan yhtä kuitenkin. Me ollaan kaikki maapallon ihmisiä. Niin meidän pitäisi nyt rakastaa toisiamme, arvostaa toisiamme, kunnioittaa toisiamme, luoda rauhaa. Se ei tarkoita, että meidän pitäisi hyväksyä mitä sotaa, ei. Mutta se, että meidän pitää luoda rauhaa, ei me voida sillä samalla energialla taistella samaa energiaa, me voida vihalla taistella vihaa kohtaan, vaan me pitää ottaa nyt ne positiiviset keinot käyttöön. Ja se on hyvin mahdollista, että nyt niin kuin voidaan ottaa, Suomi voi ottaa niin kuin rauhan neuvotteluihin osaa ja luoda sitä. Et sitä on aikaisemmin yritetty Venäjän ja Ukrainan välillä, mutta kun siinä on tullut sitten USA:n porukat ja muut ja Britannian porukat, että ei, että nyt tämä pitää jatkuu, koska siellä on rahanpesu ja muu on taustalla. Ja valitettavasti se on näin. Ja siellä on paljon muitakin syitä, minkä takia se soditaan. Se ei ole vaan sieltä, on hullu Putin. Ei se ole niin kuin se on. Se on se hyvä paha illuusio, mutta maailma käy muutosta, se liittyy myös siihen. Ja on eri puoli tahoja, mitkä ei haluaisi, että se käy muutosta. Ne haluaisi pitää se vanha valla ja muuta, niin sen takia on sodat on tavallaan siinä myös. Ja sitten nämä asevalmistajat ja muut, ja sitten on nämä osat on niin kuin mukana vähän niin kuin, siinä on paljon niin kuin, siinä on se valtataistelu, mutta sitten samaan aikaan siellä on vallassa sitä, mitkä hyötyy valtataistelusta, eli ne niin kuin myy aset molemmilla osapuolilla ja niin edespäin ja bla bla bla. Tätä on tätä hommaa niin kuin aina ollut, mutta pitäisi oppia sitten historiasta, ja nyt, tiedätkö, suurin salaisuus on se meidän sisäinen voima, se rakkaus. Et jos suuri osa, vaikka 1000 ihmistä meditoi samaan aikaan, niin sillä on todella suuri energia sen alueen niin kuin fyysiselle todellisuudelle. Eli soti on saatu loppumaan ja vähenemään, ja rikollisuus on saatu loppumaan ja vähenemään meditoimalla. Tästä on muuten tähän liittyen hyvä dokkari. Mä laitan sen tuonne alas linkkeihin, toivottavasti muistan laittaa, jos en ole laittanut, jos se ei ole tuolla linkeissä alhaalla ekassa kommenteissa ja video olevissa tiedoissa, niin laittakaa mulle sitten kommenttia, mutta laitan siihen liittyen hyvän dokkarin. Nyt en muista sen nimeä, se oli joku yksi jotain. Näin saman tyyliin kuin nämä Drive-dokkarit ja muut. Itse asiassa voisin katsoa sen näkijän dokkarin. The One Field, joo. The yksi field, eli ykkös numero siinä. The One Field. Eli meillä on kaikki sitä yhtä kenttää. Ja jos me yksi henkilö nostetaan omia värähtelytasoja, eli omaa niin kuin tunnetilansa negatiivisesta enemmän kohti onnellisuutta onnelliseksi ja tälleen, eli kun nostaa omia värähtelytiloja, nostaa omaa häpeää, pelkoa, vihaa, katkeruutta, mitä tahansa, mitä on epävarmuutta, stressiä, ahdistusta, mitä tahansa, kun on niistä tietoinen, hyväksyy se aluksi energian. Mä koen, että mä oon ahdistunut, mä hyväksyn sut. Mä hyväksyn itseni tällaisena, kun mä olen. Jos mä tiedän ahdistuksen, mä tiedän jotain muuta myös. Mä tiedän sen onnellisuus. Mikä on ahdistuksen vastakohta? Luottamus, aivan. Eli tällä tavalla. No, yksi tapa nostaa omia värähtelytaajuuksia. Kun yksi ihminen nostaa, niin se aina auttaa sitten kokonaisenergiassa. Se nostattaa kokonaisenergiaa. Ja kun moni tekee sitä, niin sit se on se, niin kuin se lumipalloefekti. Ja se on se voima, mitä on koitettu meiltä pitää piilossa. Eli suurin meitä vastaan oleva juttu on sitä, ne koittaa luoda sen takia pelkoa ja kaikkea niin kuin vanhemmalla media. Kaikki jutut on niin vihaa, pelkoa, katkeruutta, himoja, haluja. Tuolla on nyt paremmin, mulle ei ole, niin kuin pitäisi olla, mä vihaan tällaista. Tämmöistä energiaa ne luo niin kuin koko ajan. Pelkää sairauksia ja muuta. Pelkää nyt enemmän, hei. Niin kuin se on niin kuin se, mitä ne koittaa niin kuin tunkea tänne. Niin tehdään just päinvastoin. Keskitytään hyviin asioihin, kuunnellaan hyvää musiikkia, tehdään asiat, mistä me nautitaan. Ja ei tarvitse, lopettakaa se tiedottaminen, mutta mä sanon tässä samalla itselleen, lopettakaa se tiedottaminen jo. Ei tarvitse tietää enemmän. Vaan nyt pitää tuntea enemmän. Näin tulevilla videoilla. Nautitaan vuodesta 2024. Katsotaan vähän asiat ulkopuolelta. Että okei, toi on mitä tuo fossiilimeria nyt vieläkin tekee. Tuolla on noita, mitä tapahtuu. Okei, joo. Mennään sinne mielenosoituksiin. Otetaan rummut mukaan. Soitellaan siellä hyvää musiikkia. Pistetään kaiarit. Soitellaan musiikkia ja tanssitaan siellä tällaista näin. Sehän on se kaikista suuri voima. Jos porukka menisi joka päivä tanssia eduskuntatalon edellä, niin asiat muuttuisi todella isosti. Me voidaan tehdä se. Lähdetään tekemään semmoisia projekteja. Mutta joo.
Ja himassa voitte meritoida, katsi keskittyy, tuntee omiin fiiliksiin, meritoida, kun on hyvä musiikki ja niin edespäin. Vespa kuittaa nähdään tulevilla videoilla. Kanava saa tilata, jos haluaa samalla settiä jatkossa. Tilatkaa todellakin kanava, jos et ole vielä tilannut. Videosta saa tykätä, video saa jakaa eteenpäin myös. Se on morjens.